Maunalla kulkee tunneli rautatieasemalta suoraan Tullitorille. Ahaa, no ei kyllä tiedä. No en minä. Sitten minä kuvaan. Mistä on kysymys? Videosta. Hyvä, kun mulle ei kerrota tällaisesta asiasta. Hyvää iltaa Tampereen uutisista. Huomenna. Siis on nyt eilistä päivää. Vasata kuuluu joku drrrr. Otta 58. Mulla on piilokamera, niin että mä tiedän, että mä kuvata. Me tehdään Niin kato, oli semmonen, että moksu. Pystytkö sä editoimaan niitä, jos mä saan edes jonnekin köyhiä? Joo, mut jos joku... Hyvää päivää tätä Keski-Suomen uutisia. Olemme tavanneet täällä Kronon valppaana kännipäissään. Just tolleen. Ja aina vaan se, että se ei ole kännipäissä. Aivan toinen syy. Se on Ramuna. Ei ole. Se oli hyvä juttu meidän, mikä me keksittiin. Jaa, Mutta... on pieni. Hyvää päivää Keski-Suomen uutisista. Tähän. Mä kerkesin kuin päin. Mitä? Päin näkyy. Rinnakko supuu. Joo. Mä en puhu vatsasta, mä puhun vähän ylempää. Ja puhut rinnoista. Niin. Ihmet, sä et jo toskaan tarkkaan. Eikö mä luulin, että se kuva? Mun naamaa. Mä täys näin. Se vaan vaan, sit näkyy tällainen asetelija. Hyvä pyytä, että Keski-Suomen uutinen. Mulla ois tullut silleen niinku pokkana, niin sitten yksi. Mä vaikka näytän sulle näin. Kämme. Hei. Päivä. Arvat kenet sä näytät? Tiedätkö Muppetit? Muppets. The Muppet Show. Okei, ei sit mitään. Ei sano mitään. Julmaa. Ne on semmoitteen rumia. Mut toi on niinku se piki. Mitä? Mä en tiedä kuka on peki. Se on Se on mun kaverin koira. Mut... siitä Muppet Showsta. Mä näytän sun kaverin koiralta. En mä tiedä ketään muuta Eikö peki. se vaaleanpunainen puijo? Ja Pirkanmaan kirjastot on Jos mä katson sua vakavalla naamalla, pysyt sä vakavana sille. Tiedätkö? Niin muuten nyt kun sanoit oikeesti. Siis mitä? Niin se näyttää sit pikiin. Mitä? 果てなき夢求める知るべなき世界で Mä tein siellä sellaisen hienon kuvan siitä Piggy Boss, just siitä Muppetista. Sä näytät siitä. Muppet Show. Niin, siis se on se sammakko. Just se vihreä sammakko. Se on sellainen tämmönen kaulus.
Niin, kyllä minä sit sen tiedän. Niin siinä on se possu. Niin minä näytän susta possulta. Eikö se tyyppi siinä? Arvaa mitä. Sä Sä tiedät. näytät mun mielestä ihan possulta. Kyllä, niinku onks mä teille joskus linkannut, yksi meidän luokkalainen teki semmoisen videon, siis semmonen 2-metrinen jätkä. Semmoinen video on, missä se on niinku ninja, että se hyppii kaikista paikoista tämmöstä. Niin sitten, kun sitä sanotaan ninja-liikaksi, kun se ninja. Se istuu mun tyynyn päällä. Ei niistä, mä istun sä vieressä. Jennillä on semmonen paita, siis se on hieno paita, mutta se ei uskalla käyttää sitä paitaa, kun sillä lukee, että I only date ninjas. Ja jos on ninja Mika, niin se tarkoittaa sitä, että se ei pystyisi deittailemaan ketään muuta, paitsi sitä ninja Mikaa, sieltä meidän kaupasta. No Se ei uskalla. Ei, sori, älä vielä. Oho, sä heti sanota. Kato, kun tiedättekö te siis sen Einjan... Hyvää päivää. Iltapäivää. Hyvää iltapäivää Keski-Suomen uutisista. Krono on nähty. Oliko se tänään vai? Krono on havaittu Tampereen Aivan, Tampereen keskustassa. Onks toi niinku toi aika kuinka kauan? Ottakaa mulle anteeksi, mä oon surkeeta. Tiedä. Silloin kun mä oon tälleen, mä tiedän, että kamera kuvaama, niin mä menin jo silleen. Joo, totta, jos mä nyt vaikka sanoisin sen, että mun piti sanoa jotain järkevää, mutta se ei. No. Sä haluit mun tyyny. Mä himoitsen sun tyynyn. Sä haluit, sä pussaat mun tyyny. Ja mun pitäis nukkua siinä. Kauheen julma maailma. Täältä peinin. Iltastalkkerista. Hei, ihan tälleen paikalla. Mitä sä oot tehnyt alaisesta tällaista? Screw you. Onko sulla tällä olla? Tyynyn. Siis jätä mun tyyny rauhaa. Tyynyn. Katso, eikö se tehdä näin, saanko näyttää? Pum pum. Minun tyyny. Hei, minulla on kaljamaha. Kattokaa se kaljamaha. Oota nyt, kun minun kaljamaha menee Vai oot se synnytyslaitoksessa? Deidara synnytyslaitoksessa. Deidara synnytyslaitoksessa, et äijän possu. Niin se on se pikku. Deidara on rinnat. No se on ainakin potoksi pistä. Duckface. Aika seksileitä. Ilmassakseen näin. Joo, se sopii aika helposti. Mun pitäis nukkua tonkaan. No vai minä laitettiin tänne minun kaikkien paitojen Nyt sä sisään, jos synnytit. sä nyt välttämättä haluat. Nyt se synnytit se. Miten mä oon Siellä kun tyynyn, kun minä synnytin. Hitsi. Voi, sulla on söpöä lapsi. Mut mun lasit on hävinnyt. Se on ditto, se nyt vaan leikkii tyynyä. Se leikkii tyynyä, koska... Älä mun lasta, makkaan. Niin sä taisit akata, se on sun lapsi vedäs ja kaikki. No, minun lapsi on puolustuskykyinen. Kiva kun sä haluat. Tuli se nyt. En tuu sun jalat halkee. No mun ikkunalasit oli. Mä ajattelin, että sä oot sanomassa, että en tuu sun jalat haise. Joo, hyvin ei tule, että niin sun jalat. Et mä näytän. Viet sen kuitenkin jonnekin. Eikö mä näytän? Kato, eikö mä näytän? Mä annan se takas. Kato, miten kyllä ja näin. Nyt sä voit laittaa... Hei, ota kuvalle se vaan. Joo. Kato, mä haluan näyttää Deitsanille hienon tempun. Deitsan. Joo. Aika söpöä. Hä? Sä oot... Tää on niinku se sun lapsi. Sä oot sit tiennyt, että tää on mukavasti tyynyt. Näin. Mun lapsella on muotoja. Joo. Mut arvo mikä on. Otetaan toisen. Tää ei sovi tohon kuvaan. Laitetaan vielä minne vaikka sellainen söppönekin. Otatko ne toisenkin toisen? Tää sopii kaikille teille. Jos sä tapaat tein, sä oot sellainen samanlaisen Deisonin, joka haluaa sinun tyydyäsi, kun sinun pitäisi nukkua sillä.
pakoon. Eikö, kyllä niin takaisin, minä näytän sinulle tämän. Mitä sinä voit tehdä? Okei, ota sinä tuonne ja käy istumaan, kiitos. Niin, minä näytän, kuinka... Ei jalalla eikä, kiitos. Tämä on nukkumistyö. Niin minä näytän, kuinka tällä voi käsitellä oikein. Kun tiedätte, että vauva käsitellään vähän ja... Niin sä nukut sillä edelleen. Niin, te tiedätte kuinka... Sinä tiedät kuinka tällaista tyynyä... Tiedäthän, sinä tiedät. Minä tiedän, minä olen nähnyt paljon tyynyjä elämässäni. Rento on hyvä ihminen. Kaikki tietävät, tämä on tyyny. Mä en oo nähnyt ne tyynyä. Se oli ihan kaukana, mä en nähnyt sitä. Kuinka huono näköistä mulla. Niin, tiedätte, tämä on tyyny. Ja te näitte äsken kuinka hienosti te kun käytti minun Tyynyn hyväksesi. Kyllä. Niin, hyväksensä. Hän synnytti sen. Käytisikö seksuaalisesti hyväksesi? Niin, mutta arvo mitä? Arvo mitä? Ei kun kädet alas. Eipä ei. Minä en luota sinuun. Eikö luota nyt? Minä nyt luottaa. Mä annan sanani. Kädet alas. Laita vaikka tonne ja tonne. Noin. Laita vaikka se tonne ja alas vielä. Ja istu vaikka käsi. Mitä sä yrität? No mitä? No mä laitan sen tähän peitteen. Onko se minun puhelin? Ei oo. Käy kotiin. Kuka pieräs noin pahasti? Se on minun puhelin. Moi. Olen, mutta mä olen tällä hetkellä minun yöpymispaikallani, mutta tulen vielä huomenna. Ei myö tulla. Ei myö, koska olen tämän yhden henkilön luona ja hänen äitinsä ei nyt Anna edelleen. Ja... Tyyny. Joo. Tyyny. Moi. Joo, mä kerron faktaa, että mä oon tyyny. Tämä täytetään tossa on piilä. Mun Zetsu soitti mulle. Zetsu soitti mulle. No, mitä asiaa? Tää on Se oikein. oli se, etteikö tässä ole iltapeleissä? Miksi et tuu iltapeleissä? No me nähdään huomenna. Oota, minä laitan tumput käteen. Ja jalka alas. Mitäs siellä? Mä haluan... Älä nyt kun minulla ei tuppuu vielä kädessä. No nyt ne on. Mä otan joku vittu purkkapala. Tämä ei miten nukkuukin. Minä voin ottaa sen. Ja voin nukkua ilman tyyny. No niin. Joka alas ja kädet sinne sivuille. Miten se lentodu päälle. Sä yrität... Mä en tuu käydä purkkaa. Ne, te tiedätte kuinka hyvin hän kohteli. Hyvin. Kohteli minun tyynyä. Ja eikö kädet alas? Kun kävijä kohteli minun tyynyäni. Minun tyynyäni. Niin te tiedätte kuinka hyvin hän kohteli. Ja kädet alas perhana. Niin. Oi ihana mukava tyyny. Pehmeä, suloinen, se polvi alas. Ei oo polvi, se on minun Jalka alas. Älä nyt tikkaa sitä. Hei, te tiedätte kuinka ihanaa pehmeä tyyny tämä oli ennen kuin... Ennen hänen... Ei se... Tommu housu! Onks siellä niinku jotain näkemisen arvosta niinku? Joo, tavarat jäi sinne. Eikö mitään? Jäikö? No mitä sut jäi? Mä tuon ees kerran. En mä tiedä, mutta musta tuntuu. Miten ne on joutunut siellä eluhousuihin? Koska se on paras. No kuka annoisi sen 1000 ninja jutun tänään perseessä, niin kyllä mä en... 1000 ninja jutsua perseessä. Minun jutsu jäi sinne. Käytetään. Niin. Nyt mä lopultakin, sitten odotuksen jälkeen, minä esitän sinä, kuinka paljon minä arvostan, kuinka hyvin Sä tukehdutat mut. kuinka hyvin sä, näin. Arvosin moukkaavasti. Sä lähestyt. Mutta kyllähän tämä näin. Älä nyt hiplaa. Niin Mitä häyksi? 20 sekkaa enää. minä Hiplaa sinua. viimeisellä voimillani minä
Niin jäväistä. Niin jäväistä. 4, 3, 2, 1. Ja loppu. Tonk. Ettekä runnista sitten vielä tonne, koska nyt mä Otatko video? teen rahanjakoa ja sitten tehdä pattia. Hieno kuva varmaan. On. Näytä nyt. Tämmönen ja ilme on tuollainen. Derp. Paapalla oli ennen Joo. piti 20 piti jää siihen junamatkaan. Niin mulla oli eilen vaan 50 käytettävissä ja paapalla 70. Laita vaan kiinni. Painat sen. Laitetaan kiinni. Sit nyt paina. Noin. En osaa. Anteeksi, ei pitänyt syödä kaikkea. Hei. Hei, tässä on hienoja taustoja, älkää häipykö. Ei häivytä. Tämä on meidän junan vai? Niin. Mistä sinä junasta maksaa? Elikkä mulle ei sitten... Jaa. No paljon se nyt sitten on, kun Limmo tulee jostain pusikosta? Tulkaapas nyt tälle puolelle, please, kaikki. Jättäkääpäs tytöt ne matkalaukkumme siihen. Ja menette tonne koivuun. Ota toi peini, koska mä syön sit. Vähän. Toisaalta tuossa, joo. No menette ensin tonne koivun alle. 8, taistelin voiton. Näin, mä otin sen videolle. Ai okei, hienoa, no niin. Me voidaan tulla puustoon, niin se on itse Ortoillaan tonne päin. Okay. kauan siellä menee. En mä tiedä, katsotaan. Päästäänkö nyt syömään siinä? Toivottavasti. Tässä on 2 isoa nälkäistä ihmistä. Joo. Mä ollaan menossa yhden kiinalaiseen. Mä en tiedä vielä mihin me... No niin, ja ohtaimmaa väliin. Mä en tiedä vielä mihin me mennään ja milloin me mennään, mutta Okay. mennään varmaan johonkin kiinalaiseen. Me mennään yhden maissa. Joo. Mä en tiedä, se voi olla samoihin aikoihin, jos Esola kestää kauhean kauan. Joo. Blackstarin talainaisen, seuraavainen videossa. Pitäisi sitä kajaalia löytää vielä. Mitä? Jos löytää kajaalia, niin saa settiä siinä vähän paremmiksi. No ehkä vähän. On muuten ihan hyvä. Tulihan meidän pein. Moi. Can't see us. Good idea. To know you'll be playing with me.